なんか60歳くらいなんですけどね。ありがとうございます。Tämmöisellä Sevettijärven perinnetalolla. Tämä on tämmöinen niin kuin kolttasaamelaisten museo ja tosi mielenkiintoinen paikka. Suosittelen ehdottomasti, että jos täällä päin kulkee, niin kannattaa tulla käymään. Tässä tosiaan pakkailen nyt sitten taas rinkkaa kasaa ja tänään tarkoitus lähteä kohti Kaldoäivin erämaalta ja nyt on pari yötä ja pari vuorokautta huilattu tässä ja huollettu vähän varusteita itse kuntoon. Ja matka jatkuu ja nyt tosiaan kuljen ainakin ensimmäisen pari päivää valmista uraa pitkin. Fiilis on oikein hyvä ja odottava. Kaldoäivissä mä oon ollut ennenkin vaeltamassa, mutta tosin tuo pohjoispäässä. Mielenkiinnolla lähden tätä reittiä ja vaellusta kulkemaan. Tää mönkijäuralla kulkeminen tuntuu kyllä niin kuin liukuportaissa menis. Tuon Vätsärin erämaa rakkakivikon jälkeen ja siihen on monta syytä. Tietenkin se, että kunto on kasvanut, kroppa on tottunut paremmin tähän rinkkaan. 2 vuorokautta Sevettijärvellä lepoo. Ja sitten tietenkin se, että maasto on tosi helppo kulkusta, ainakin tällä hetkellä. Ja vielä siihen lisänä se, että vaikka nyt vähän aurinko paisteleekin, niin lämpötila on varmaan apauttiarallaan 15. Ja nämä on niitä todella hienoja hetkiä kaikkien niiden hetkien jälkeen, kun on välillä vähän pänninyt tää vaeltaminen, niin nyt tuntuu äärimmäisen hyvältä. Tällä hetkellä ollaan Huikkimajoen autiotuvalla. Viime yön yövyin todellakin tuolla Iisakkijärven autiotuvalla pariskunnan ja 2 koiran kanssa. Ja nyt on sitten tänään aamupäivän aikana niin vaellellut sen 9 kilometriä tähän Huikkimajoen autiotuvalle. Ja matka taittuu oikein mukavasti, ei ole kyllä valittamista tällä hetkellä. Nyt täällä ei ole ketään, enkä usko, että nyt muutamaan päiväänkään tapaan ketään. Varsinkaan sen jälkeen, kun kohta hyppään sitten tästä polulta pois. Thank you.
ruvetaan suunnittelemaan tota leirin kasausta ja rinkan pakkausta. Se pitää kyllä täysin paikkaansa, että tämmöisellä pitemmällä yksinvaelluksella niin tunneskaalat menee kyllä ihan laidasta laitaan, että tota, eilen illalla oli jotenkin vähän mieli maassa ja että nyt sitten kun nukuin reilu 10 tuntia ja söin erinomaisen aamupalan ja nyt on taas niinku fiilis paljon parempi ja on jotenkin sen olo, että tää on niinku hienoa hommaa. Mutta on saana välillä kyllä tota olisi hieno jakaa näitä hetkiä jonkun kanssa. Että. Tämä ei tosiaan ole se Adolfin kammi, vaan tästä matkalta löytynyt kammi. Tää on vähän huonossa kunnossa, mutta tota, kyllä täällä tota, mukavaa yö viettää vähän suojasammassa, jos haluaa. Ihan kiva paikka. Vähän ruokaa levätään ja jatketaan sitten kohti sitä Adolfin kammia. Vähän on reikiä siesun täällä katossa, mutta tota, hyvin täällä voisi yön viettää. Joskus heinäkuun puolen välin tienolla täällä on käynyt viimeksi joku, ainakin vieraskirjan mukaan, että mitään kauheata tunkua tänne ei ole ollut. Hauska paikka. Mikäs se tässä on? Aamuun on herätty täällä Adolfin kammilla ja tota, vesien keittelyllä lähtee heti liikenteeseen vähän puuroa ja kahvia siitä. Ja tota, itse tykkään käyttää tuota risukeitintä. Tietysti tuohon nyt voisi tehdä tulenkin ja risukeittimen käyttö on vähän sitä nyhräämistä, mutta toisaalta sillä tuo erämaassakin, niin missä ei ole tämmöisiä nuotiopaikkoja, niin se on kätevä, että voi tota, tehdä sillä, niin ei jätä jälkeensä kyllä juuri mitään. Ja
näillä eväillä. Katsotaan, että mihinkä asti tänään päästään. Vähän ripotteli vettä siinä aamutuimaa. Ja sen takia valmistankin nyt aamupalaa täällä teltan suojissa ihan siltä varalta, jos se alkaa sataa enemmän. Oli aika tummia pilviä, kun kävin tuossa nopeasti katsomassa pihalle. Ensimmäinen kunnon vesisade. Mutta ei se haittaa. Näillä mennään.